Joo, se on pottukore tässä ja nyt minä sanon tähän alakkuun niin pienen mainostuksen. Elikkä Techblog Suomi, semmonen kanava. Sieltä löytyy kaikkea hifi-hommia ja kiveveitä, mitä se on. Arpoa tavaroita ja näin ja mutta PS hifi ja tuommoista kaikkea hyviä vehkeitä arvosteluja tämmöistä, että käykkihän kahtumassa. Siitä kun kävi jokainen kahtumassa, jos haluaa tilata, niin tykkää semmoista, niin ei kupua. Ja Techblog Suomihan on nyt tehnyt niin tuollaisen haaste, että mitkä on 5 tärkeintä tavarata, niin vlogaille, niin minä en tiedä, onko mulla 5, mutta ainakin niin no ainakin tietokone. Sitähän tullut on nyt käytettyä päin. Sehän nyt varmaan kaikille tuu tietokone, että päivittäinhän sitä tullut käytettyä. Ja sitten mulla on tämmönen vehe. Tämä on tämmönen HDMI Switcher. Elikkä tähän swap nyt niin niihin swap 4 laitetta liitettyä, jos sattuu olemaan, että mulla videotykissä ennen ei ollut, niin siinä ei joku 2 paikkoa, niin tästä saapuisin 4 HDMI-pakkoa lisseen. Tämä on niin kätevä laite, että siitä vaan painassa on ne kaikki laitteet, voi olla vaikka yhä akkoa vielä, ja tästä pystyy sitten lennosta vaihtelemaan. Tuosta vaikka laitettaisiin, että tuossa se Xboxi, se tulisi vielä, sitten kakkosessa vaikka Blu-ray-soiti. Sitten kolmantena on sitten vaikka. Mikä telekkari, digiboksi ja sitten 4 soita. Mutta kuitenkin niin lennosta sop vaihdettua ja sop lisää paikkoja sopii, jos ei ole HDMI-liitäntöä tarpeeksi jossain vehkissä. Tämä on ollut semmoinen käteemän laite, mistä on tykännyt. Ja sitten on vielä tuossa on tärkeää, että siinä on mulla 9 kiintolevyä. Siinä on vuosien varrella niin kaikkea tavaraa tai varastoja, niin 9 kiintolevyä verran. Vanhaakin kova levyjä on, kun silloin kun ei vielä 100 levyjä ollut, niin nuo niitä ID-levyjä on ihan no uusimmat on 100 levyjä. Mutta semmosia on kertynyt kansa, että tuo on semmonen tärkeä pino, että sieltä löytyy vähän sitä sun tätä. Mutta joo, ei mulla tämän kummasempia, niin käykkää tosiaan kahtomassa se Techblog Suomi ja tutkimassa, että mitä sieltä löytyy. Mutta ei mulla tämän kummasempia, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.